Moro kaikki, meitsi on Jarski ja tervetuloa tähän Kalassa Jarskin kanssa ohjelmaan taas. Ja tänään ollaan tullut kanssa tässä yhdelle kivalle joelle, jonka nimeä mä en teille kerro. Eli tää pysyy mun salaisuudessa. En tiedä, voiko jotkut tunnistaa tästä videosta, että joo, mutta toivottavasti ei. Toivottavasti ei tunnista. Tää mä aloitan kalastuksen ihan ekana tällaiselle Klinkhammer perholla. Mä oon toiminut tällä joella ihan vitu hyvin, joten eikä ruveta kalastaa ja katsotaan saadaan mitään yhtään mitään. Eka aloitetaan tästä kosken niskalta ja sitten mennään vähän tonne alaspäin, jos täältä ei tuu mitään. Ja jossain vaiheessa ehkä tonne jonnekin siis joen alkupäähän sieltä jotain voisi käydä kokeilemaan, mutta aloitetaan nyt kalastaa. Joo, mä en kovin monta kertaa heittänyt siellä äskeisessä paikkaa, että mä en viittin mennä siihen vähän eteenpäin kalastaa siihen yhden myllyn alapuolelle, kun siellä ihan kun kesällä on kesäteatteri, niin siellä oli just joku esitys alkava, niin ei viittin mennä häiritse siihen rantaan kalastaa. Tuli tänne tähän toiseen koskelle, mikä tää on joku vanha myllyn raato. Mä voin vähän kuvailla tätä jokea tästä tällä videokameralla. Tässä on joku just tällä vanha mylly ollut joskus. Ei ole moneen vuoteen enää ollut myllyä. Tässä on kyllä aika kova kalapaikka. Tuossa yhdessä kohtaa, tässä kohtaa, että mä nyt kuvaan. Mä oon saanut 2 kilon taimenen joskus. About ehkä 4-5 vuotta sitten. Kyllä tässä löytää kalaa ja taimenta kyllä pitäisi saada. Ja perus ahvenia särkii tietenkin ja kaikkea tällaisia ei niin hyviä kaloja. Eiköhän nyt ruveta kalastaa ja katsotaan saadaan me yhtään mitään, löydämme jonkun hyvän paikan tänne. Jonkun hyvän paikan pystyis heittele kunnon, kun siellä on pusikkoa niin vitusti. Let's go jig it out! Kattokaa nyt minkälaista pusikkoa tää on. Se täälläkin nyt kalastettiin. Tai täällä kalaneet ylös.
No niin, mä yritän tässä samat kohtaukset vähän aikaisemmin, vaihon perhon tällaiseen liitsiin, mikä uppoo sen tää vähän syvemmälle. Tää on kyllä aika hyvä perho ollut, että täällä on saanut kans taimenia aika paljon. Nyt katsotaan, saaks mitä on, tässä kohtaa kalaa vai mennäänkö tonne alaspäin koskeen. Tässä ne kulkee täältä myllyn läpi ja täältä tulee vettä ja tuo näkyy jotain ahvenia näköjään. Mä nyötän ahvenet rauhaa ja mennään tonne pääuomaan katsomaan, että sieltä saatais jotain vähän jalompaa kalaa kuin ahventa. Et jos ei mitään tule, niin mä tuun tästä nappaa pari ahventa, mutta veikkaan, että ei tarvitse tulla nappaamaan. Et. Joo, moro, mulla kävi äsken tuolla yksi pikku juttu tossa noin, kun mä tulin tänne tuota. Mun piti mennä tänne yhteen toiseen paikkaan, mikä on tuolla. Tää on niinku vaan sivuuoma, mutta mun piti mennä tänne toiseen paikkaan, mutta mä en päässyt menee sinne mitenkään. Tää on vittu niin umpeen kasvanut, että huhkuu. Haavekin tippui tuohon, kun matkalle pitää kotkelle rykäsee se tuolta noin. Joo, yritetään tässä heittää muutama heittoa. Katsotaan, tuleeko yhtään mitään. Tääkin on taas tällä aika paska kohta, että se ei voi oikein heittää eikä voi. Ja lauitta perho tällä jalalla. Toivon, että joku kala nappaa. Toivon, että täällä olisi jotain kalaa. Näissä on kyllä oma haastansa näissä puroissa. Eihän joka poika näin. Ja tulee sitten kalastaa, kun ei täällä pysty heittää mitenkään. Ja taas mun puhetta ei varmaan kuulu, mutta pitäis olla mikrofoni homma tähän. Joo, mä olisin mennyt tuolta vähän eespäin, olisin päässyt tuonne toiseen paikkaan, mutta kun mulla on niitä pitun kahluuhousuja, niin ei tässä tule yhtään mitään. Mä en koskaan ollut tällä mun kahluuhousuja, niin eka kerta mun kahluuhousuja, niin tää onkin vähän hankala kalastaa mun kahluuhousuja. Mä tästä vielä kokeilen, jos ei tästä tule yhtään mitään, niin mä menen tonne ihan tän joen alkupäähän tai sitten niinku siitä tähän joen puoleen väliin, kun tää on joku 3 kilometriä pitkä joki, niin sitä alkupäätä kalastaa, että siellä on vähän sellaista peltomaisemaa, että tässä metsämaisema niin kuin täällä lopussa. Täällä lopussa on yleensä nämä kaikki parhaimmat kalapaikat, mutta mennään sinne seuraavaksi, jos ei tästä yhtään tule mitään. Siellä on muutama. Täällä on kyllä tosi kirkkainen vettä. Tää saattaisi olla kalaa. Tässä ei nyt silmiä itse yhtään. No niin, ja nyt meistä tuli kalassa se rauhalliseen osioon. Ja täällä on aika rauhallinen paikka ja tuo näkee molskikin jotain kaloja oikein pomppi ilmaa. Merrattuna mikä kala. Niitä meidän kohtia yrittää, mutta eikä mä yritän tosta noin sillan alta. Siinä näkyykin jotain kalaa pinnassa, et en tiedä, jotain pikkukaloja. Se saattaa olla isoja olla seassa, joten mennään kalastamaan niitä. Mä en yritä mitään huudella tässä kameraa, kun tässä on ihmisiä pihalla. Et annetaan niitä olla rauhassa ja mä kalastan tässä ihan itsekin rauhassa. Et. Yeah.
tässä on kalapinnat niin paljon, että pakko kuvata vähän kameralla. Kattokaa tätä salakoiden määrää. Ei helvetti, niitä on paljon. Ei käy perho, kun salakat vaan näyttää. Mikäs se on? Ahvenhan se siinä. Ahven nappasi salakka steammeriin. Eka kala tänään. Toivottavasti tässä nappasi sellainen iso, mikä tossa on välillä pomppinut. Eikä näitä pieniä sinttejä. Toivotaan parasta. Joo, nyt me ollaan tässä ihan joen loppuliuulle. Tuon menee joki ja sitten täällä näin alkaakin jo järvi. Testataan tässä heittää läpäällä pari kertaa tonne jokeen päin ja pari kertaa läpää tonne järveen päin. Ja sitten tää reissu alkaa ole siinä niin. Eikö vaan? Jaloa kalaa ei ole tullut eikä varmaan tällä kertaa nyt tuukkaa tässä näin. Voisin kuvitella, mut ei kai sille mitään voi. Joskus tulee, joskus ei. Joskus tulee, joskus ei. Mutta on noin.
Joopa joo. Eiköhän tää ei oks ollu niinku tässä näet. Yhden ahvenen sain vaan, et ei kai siin mitään. Et. Harmaa, et ei tullu enempää kalaa, vaikka olisin toivonut, mut ei kai siin mitään. Ei sillä aina voi, ei aina nyt kalaa voi saada. Ensi kerralla mä otin tehdä jonkun sellaisen jakson, jossa kalastaa virvelimellä. Eli voisi tehdä semmoisen virvelijakson. Tai ihan se on minkälaisia jaksoja pitää, mutta mä ajattelin kalastaa virvelillä, että menen sellaiseen paikkaan ehkä, missä virvelimellä olisi jotkut mahdollisuudet saada kalaa, kun perho on siellä aika mahdoton heittää, kun se on niin kuin pitäisi heittää ihan vitun kauas. Ja impossible. Mutta juu, kelataan tää tässä näin. Täällä on pikkuinen solmu tullut. Joopa joo. Jaha. Pien solmu on sattunut syntymään jotenkin oudosti. Mut joo. Eiköhän meitsiä tätä näin solmua selvittele. Näin sitten ensi jaksossa sun nyt niinku moro.